oli kerran kauan sitten. Aivan tuntematon maa. Siellä asui mehiläinen, josta paljon kerrotaan. Ja tämän mehiläisen nimi oli Maija. Sievä pieni mehiläinen Maija. Maija lentää maailmaan. Ihmeitä sen katsomaan. On täällä tänään meidän ystävämme Maija. Pieni reipas mehiläinen Maija. Maija kaikki rakastavat. Maija, Maija, kerro meille tarinas. No niin. Onneksi ei tarvitse syntyä kuin kerran. Väsyttää vallan mahdottomasti. Nyt yritän hivuttautua tähän puuhun. Ai ai. Tulipa siivistäni komeat. Ja nyt tämä poika jää tähän. Ihana päivä. Huomenta, Maija. Huomenta, Ville. Sinähän olet aikaisin hereillä. Minä en ole vielä kunnolla herännyt, mutta täällä on lämpimämpää kuin sängyssä. Nukuttaa vielä. Tänne ei sitten millään pääse sisään. Sinä hoppuilet, Ville. Apila ei ole täydessä kukassa. Ilmojen pitää vielä lämmetä. Ei pääse kostilla eikä millään. Harmi paikka. Mikä tuo on? Aha, sehän on perhosen kotelo. Katso sitä, Maija. Kohta se on kokonaan ulkona. Eikö ole jännää? Noin, pinnistä nyt vielä vähän. Se onnistui lopulta. Hyvä. Onpa se kaunis. Lauletaan sille. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea pikkuperhonen, paljon onnea vaan. Katso tuota. Oikein hyvää syntymäpäivää. Toivottavat Maija ja Ville. Kiitos teille, pikkuiset. Me pidämme syntymäpäivistä. Minä olen Maija. Sinä olet sama. Ja minä olen Ville Pullukka. Hauska tutustua teihin kumpaankin. Minun nimeni on Lilli ja minä olen Perhonen. Perhosilla on sitä tuuria.
Te olette valmiita aikuisia syntyessänne. Me hiläiset saamme elää kauan hyväuskoisina lapsina ja ihan vain vaistomme varassa. No, siipeni ovat vihdoin kuivuneet. Pystynköhän minä lentämään? Vähän emmityttää ensi lento, mutta pitää sitä yrittää. Älä emmi! Vanha sanaparsikin sanoo, että harjoitus tekee mestarin. Ja toisessa sanotaan, että hetkinen, että kyllä sokea kanakin jyvän löytää, tai niin kuin... Oi kyllä minä ymmärrän, Ville. Kiitos. No. Ilmassa on, hän lentää, Ville! Niin. Oh, minä osaan lentää. Hurraa! Lilli lentää, Lilli lentää. Ihanan makuista. Tule jo, Maija, me odotamme. Ihan heti. Sitten hauskaa, eikö ollutkin? Mitä sinä sanoit? Minä olen jo puoli unessa. No, se teki hyvä. Nyt onkin aika nousta ylös. No, melkoinen urakka edessä. Hä? Kuka se oli? Oh. Mitä olisi asiaa? Anteeksi, mutta kuka sinä olet? No, saan en esittäytyä. Minä olen Kimmo Koija, aion asua täällä, kunnes löydän paremman majapaikan. Joo, sinä taidat olla Maija Mehiläinen, ellen pahasti erehdy. Mistä sinä sen tiesit? Satuin kuulemaan, kun sinä puhuit Perhosen kanssa. Minä en ole nähnyt sinua koskaan aikaisemmin. Päiväsaikaa minä aamioidun niin, ettei kukaan vihollisestani huomaisi minua. No niin. Nyt on sitten ensilennon aika. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Hepi! Sinä tarvitset vähän liioitella, Kimmo. Mihin minä törmäsin? Missä sinä olet, Kimmo? Kimmo! No, täällä näin, Maija. Näetkö, Maija? Enkä lentänytkin hyvin. Lensit paremmin kuin olisin ikinä uskonut. No, yllätyin itsekin. Se täällä ensimmäinen kerta luulin jo hetkisen olevani lepakkomies. Minä olisin huono Robin. Me meiläiset emme tiedä yöllä lentämisestä mitään, me kun nukumme silloin. Joo, sinä olet mukava tyttö. Juuri sellainen kuin hyvän ystävän tulisi olla. Olethan sinä ystäväni. Villekin on. Se uunikeko kuorsaa jo. Assua nukkua yöllä. Minä lähden tästä katselemaan maailmaa. Hei sitten! Hei Kimmo! Hei hei! Ah.
Kuka se siinä on? Oikein hyvää huomenta, Kimmo. Huomenta ja hyvää yötä. Oletko sinä kipeä, Kimmo? Sano jotain. Anteeksi, minä en kuullut puhetta siihen. Jutellaan myöhemmin, nyt minä olen kuoleman väsynyt. Yö oli niin kauhean rasittava. Maija, Ville, huomenta! Huomenta, Lilli. Mitä sinulle kuuluu? Oikein hyvä, kiitos. Olen etsinyt teitä kaikkialta. Minä tahtoisin tutustua meidän unikkopeltoomme. Ja nyt on niin tavattoman kaunis päiväkin. Aurinko helottaa ja niityt notkuvat kukkia. Tulettehän te mukaan, Maija ja Ville? Aurmaalento. Huomenia kaikille! Tästä tulee taivaallinen päivä. Kevättä ei voita mikään. Huomenta, Flip! Hiop! Mitä Maija tytölle tänään kuuluu? Minkä ruokahalun tämä raikas ilma antaakaan ja vastustamattoman himon hypellä vain? Minulla on kevättä rinnassa. Rakastuisin oitis, jos sopiva heinäsirkkaneito ilmestyisi maisemiin. Ja vielä tuossa iässä. Jätän tuon oman arvoonsa. Saanko esittäytyä? Minä olen Flip Heinäsirkka. Voi kuinka monta kertaa olenkaan toivonut olevani perhonen, että voisin liihotella kukasta kukkaan, ymmärrätkö? Ymmärrän. Perhosella ja heinäsirkalla on tietenkin eroavuutensa, mutta minusta niistä voisi silti tulla erinomainen... Maija, Ville, näiti perhonen! Että hän on kaunis. Miten kepeästi ja sirrosti hän lentääkään? No, minun tulee hulluksi hänen vuokseen. Tuo kaveri on takuulla yhä perhonen. Kumma, että se lentää näin päivällä. Senkin rinnassa riehuvat kevättunteet. Onpa tämä vesi hyvää. Heikottaa ja väsyttää vallan kamalasti. Ja silti minä jaksan istua tässä ihailmassa häntä. Minä en kestä tätä. En pysy enää hereillä. Oi, tämä teki vasta hyvää. Mene Maija ja Ville katosivat. Maija, Ville, missä te olette? Täällä, iltapäivä torkuilla. Miten ikävää. Lepäisit sinäkin. Minusta se on ajan haaskausta. Omituista. Hän nukkuu. Mikä tämä on? Lukin seitti, voi ei, miksi en ollut varovaisempi? Ajatuksen olivat ihan muualla. Apua! Herra Kui! Kuuletteko te? Apua! Auttakaa! Eikö kukaan tule apuun? Minä juutuin lukin seittiin. Turha huutaa, kaunokainen. Ei sinua kukaan kuule. Ai, kuka sinä sitten olet? Sopiiko kysyä? Hä? Etkö muka ole ennen hämähäkkiä nähnyt? Ai, mistä minä hämähäkin tuntisin, kun synnyin vasta eilen?
Tuota minä kutsuisin huonoksi onneksi. Ikää vasta 1,5 päivän verran ja jo joutui lukiverkkoon. Mitä sinä aiot? Jättäydy sinä vain kohtalosi huomaan. Kai sinä ymmärrät. Oi, etkä sinä aio syödä minua? Älä tee sitä, minä pyydän. Tulitpa sinä hiljaiseksi. Toivotko, että suostun pyyntöösi? Älä luulekaan. Minä näytän sinulle. Mikä sinä lurjus olet olevinasi? Näpit irti seitistäni, älä koske verkkooni. Sinutko minä näin juuri äsken nukkumassa lehdellä? Minutpa hyvinkin, Kimmo, koin. Hauska tavata. Kimmo, minä olen Lilli Perhonen. Olen kovasti odottanutkin tapaamistamme. Hei, Maija! Pettävätkö vanhat silmäni vai näikö Kimmo ja Lilli nimemässä mettä samasta kukasta? Ei, sinä olet oikeassa, Ville. Uskomatonta. No niin rakastuneen näköisinä. Vanha mehiläissanaparsi sanoi, että jos kaksi olentoa imee mettä samasta kukasta, niin he joutuvat takuulla vielä yksiin leipiin. Älä ole noin synkän näköinen. Jos nuo kaksi menevät naimisiin, niin meillä on hienot pidot. Voisitko nähdä öisen metsän, Lilli? Minä lennän edellä ja sinä seuraat. Jos väsyttiin sana vain ja palaamme heti takaisin. No, mitä sanot? Mielelläni, Kimmo. Minä olen valmis. Lähdetään sitten. Tuletteko te, Ville ja Maija? Tullaan! Älkää yhtään pelätkö. Minä suojelen teitä. Sinun seurassasi minä en pelkää. Kaunista yöllä onkaan. Niin rauhallista. Niin rauhallista, että minä melkein nukahdin. Emme olisi koskaan aavistaneet, kuinka kaunis öinen metsä on. Ellet olisi ottanut meitä mukaan. No, kaikki näyttää kauniilta, kun sinä olet mukana, armaani. Me voimme retkeillä joka yö, jos sinä vain haluat. Me emme olekaan yksin. Täällä on muitakin hyönteisiä. Olet oikeassa, yöllä saa harvoin olla yksin. Näetkö? Se nousi vedestä ja lensi tiehensä. Voi että minä kadehdin häntä. Sen kun ui päivät ja lentelee yöt. Yön pimeydessä liikkuu paljon kaikenlaisia hyönteisiä. Sitä eivät kaikki tiedä. No, mennään katsomaan, keitä täällä liikkuu. Oi, rakas, sinä varmaan törmäsit johonkin pimeässä, tartu käteeni. Täällä on niin pimeä, että näe mitään. Siksi minä johdatan sinua, minä näen pimeässä paremmin. Luota minuun. Minun kanssani sinä olet turvassa.
Kaikkialla metsässä on hyönteisiä, jotka valvovat. Hei, mikä tuo on, joka tulee suoraan päin? Että pitikin sattua. Suojautukaa, meidän on piilouduttava pian. Ai mikä hätänä, Kimmo? Suojautukaa pian, se on lepakko. Oh, kauhea. Piti. Taitaa olla jo aika palata kotiin. Lilli, Lilli, missä sinä olet? Huomenia, herää jo. Ai missä ihmeessä minä olen? Nyt minä muistan. Anteeksi, että herätin, mutta en malttanut odottaa kauempaa. Älä pane pahaksesi. En tietenkään. Maija, tule katsomaan. Lilli on tuolla. Ihan turhaan olimme huolissamme. Hän on löytänyt uuden ihailijankin. En minä moiti häntä. Tuo uusi ihailija sopii hänelle paljon paremmin kuin vanha kultainen Kimmo. Hei!